No niin, hyvää juhannusaattoiltaa ja tullaan taas uuden videon merkeissä ja tässä mulla on semmonen projekti ollut kevään aikana alla, että puhistellut tätä navettaa ja kaikista törystä ja saanut harjailtua tämän ja sitten tässä olisi seuraava homma täällä. Näitten laitojen piikkaus, että saataisiin tämän lattian tasolle tai suurinkaan piirtein tasaiseksi. Ja sitten tämä pikku ruokintapöydän pätkä tästä, niin saatais se tasaiseksi ja sitten laastilla korjailtua nuo jäljet, että siitä saatais semmonen silji, että siihen ei sorkka tökkää. Ja sitten tähän olisi tarkoitus noita lamppuja uusia, että tässäkin on joku ongelmana. Tuo ei ole hyvä vielä, niin muutamia lamppuja laitella uusia. En tiedä, että näitä ei varmaan nykyään, kun mä nyt loisteputkia, niin onko ne nykyään LED-versiona. Ne vois laitella uudet. Ja sitten oli tarkoitus käydä niinku laastilla läpi näitä sieltä vähän ehkä korroosion kuluttamia paikkoja. Laastille ehkä yksi ikkuna käydä läpi. Ja sitten mä oon kovasti miettinyt, kun tässähän on tämä juomavesijärjestelmä lehmille, että jos minä saisin sen herätettyä henkiin, että tuolla se pääsulku taitaa olla sisällä sille, että mitenhän tuossa kävisi, että jos sen aukaisee, että räjähtääkö se tämä alavesiputki sitten kokonaan, että pitäisikö tähän minun katella uusi. Mä sitten vähän mietin, että minkälainen se on tämä juomakuppijärjestelmä täällä, että jos mä oon vähän uuden putken, niin pitääkö mun sitten hommata myös sille putkelle olevat tämä juomakuppijärjestelmä vai minkälainen täällä on. Täällä on varmaan, onko tämä jotenkin valettu tähän, vai onko siinä putkessa joku reikä. Tämä panta on tää liimattu, en minä tiedä. Kun en ole ollenkaan ollut katsomassa tätä. Kun en ole syntynytkään silloin, milloin tämä navetta on rakennettu. Niin vois vähän tutkia. Minä vähän epäilen, että putki voi olla semmonen, että se joko kestää tai sitten se vuotaa tai sitten se on siinä rajoilla, että se räjähtää. En tiedä ollenkaan, että kuin vahvaa tuo. Mutta niin kuin sen piikkauksen jälkeen, niin olisi tarkoitus pestä kokonaan ja katella. Ja tähän varmaan laitan sitten semmoset ritiilät, että tämä loori on tasalla, että kun mulla olisi semmonen idea, että jos mä tähän lampaita laittaisin ensi kesänä. Näitä parsia minä mietin, että löyskö ne poikki, mutta toisaalta eikä ne kyllä haittaakaan siinä mitään, että näihin olisi tietenkin hyvä
näitä hyödyntää. Näistä pystyy tekemään väliaitoja tänne. Tietysti tyhjennyksen kannalta se voi olla vähän tympiä juttu. Mutta semmoista projektia olisi kuule kesälomaa aikana, että 13.7. alkaa, niin siinä olisi vähän projektia. Projektia olisi, mutta sehän on mukavaa. Eipä siinä. Sehän olisi, niin kuin näin äkkiseltään katsottuna, niin navetta olisi vähän niin kuin elukoita vailla. Eipä siinä. Katsotaan taas, jos tästä projektista tulisi jossain vaiheessa sitten jatkovideot. Se on moro.